Haitantko Oulun poliisille tuli torstaina 13.6. hieman kello 21 jälkeen ilmoitus, jonka mukaan nuorisoa on tunkeutunut Oulun Haukiputaalla kauppakujalla sijaitsevalle rakennustyömaalle ja osa heistä on kiivennyt myös työmaan nosturiin. Tapahtumapaikalla poliisin partiot havaitsivat, että kaksi henkilöä oli kiivennyt nosturiin, toinen heistä saatiin puhuttamalla alas ja hänet otettiin poliisin haltuun. Toinen henkilöistä lähti ensin laskeutumaan alaspäin, mutta alkoi sitten heitellä tavaroita alas nosturista. Alas heitetyt tavarat aiheuttivat vahinkoa muun muassa viereiselle peltikatolle. Alas päästyään henkilö lähti juoksemaan poliisia pakoon. Hänet saatiin kiinni, jolloin hän yritti vielä riistäytyä irti poliisien hallusta. Nosturissa kiipeilleet oululaiset 20- ja 19-vuotiaat nuoret miehet tuotiin kiinniotettuina poliisin tiloihin. Kyseistä 20-vuotiasta miestä epäillään tässä vaiheessa toimintansa vuoksi vahingonteosta ja haitanteosta virkamiehelle. Poliisi haluaa muistuttaa, että luvaton oleskelu rakennustyömailla on kiellettyä. Kiipeily rakennustyömaan laitteisiin aiheuttaa vaaraa itselle, muille lähistöllä oleville sekä myös työmaan rakenteille. Mesen Jusu Container Box Sising Board Box Margin Top 20 PX Mesen Jusu Content Board 1 PX Solid Ristikkomerkki E0001 Color Ristikkomerkki 333 Font Family Arial Sans Serif Font Size 18 PX Line Height 28 PX Padding 10 PX 5px5px15px Background Color RGB 255 255 255. Mesen Jusu Content A Color Ristikkomerkki 0 Text Decoration Known Mesen Jusu Content A Visited Color Ristikkomerkki 4 EC4FF Mesen Jusu Content A HV Color Ristikkomerkki 1 A95D2 Mesen Jusu Content A Active Mesen Jusu Content A Focus Mesen Jusu Content A HV Outline 0 Mesen Jusu Content P Display Inline Vertical on Text Bottom Mesen Jusu Image Float Left Bit 50 px, Height 50 px, Margin Right 10 px.